No niin. Tänään ollaan Laajavuoressa, Jyväskylässä. En ole ikinä ennen käynyt täällä. Että katsotaan miten poikain käy. Hissilinja ainakin vaikuttaa hyvältä. Yeah boy. Perässä. Dodi. Mutkapätkä. Heti ulos reitiltä. Tukevan olosia permejä ainakin. Komea permi. Siisti linja. Päästetään paikalliset tuohon tykittelee. Droppi. Iso droppi.
paikka. Käydään täällä katsomassa metsälinjoja. Täällä oli joku semmonen ihmeellinen kiviasia, vai miksikä noi tätä kutsu? Erikoinen kiviröykkiö. Enduropyörä on enduropyörä. Vähän joo. Täällä on tää hirveen kokoinen step-up, mutta ei kyllä uskalla hypätä. Sitten tää iso droppi. Tää pohja näkyy kyllä aika hyvin. Mene vaan. Ja taas metsään. Tämä on hyvää tämmöstä luonnollista polkua. Valintatalo. Olipas se vähän tommonen töksähtävä. Uskaltanut hypätä tosta reunasta kyllä. Wow. Toni vähän driftaa. Mennään alas.
ei uskalla perana. Meinasin jo. Käpit pelottaa. Pole, pole! Ei nouse katuun. Leukalla kävi taas. Löi tyhjää. Niin, käydään täällä toisella puolella välillä katsomassa, mitä jyväskyläläiset on tehnyt. Mäkihyppytorni. Sieltä saisi varmaan hyvän dropi. Pitää hajurakoita vähän uudella ja oudolla linjalla. Niin. Käytin speksaan ansat etukäteen ja nyt mennään taas. Siinä oli niin hirveän näköinen tupla, että... Mihin päin? Ja nopas oli sen verran nopeampi, että... Nyt käydään kuulemma kattoo jotain jyrkempää, mitä on ikinä ajettu. Katsotaan, pitääkö tämä väite paikkaansa. Oli se aika jyrkkä. Mut kohta vielä jyrkempi. Tossa mä tapoin itse. Tässä? Joo. Ja tossa noin pahamaineiset motopatit. No niin, nyt tää kuulemma vaan jyrkkenee. No näköjään. Siinä on ihan kunnon ränni. Mä ajoin nyt itteni mottiin. Pelottava toi putki tossa kyllä. Taas mennään. Täpimieheksi taisi kutsua tätä. Pysähtyy!
Eli voin seurata sua. Joo, jätetään no isommat dropit nyt toiseen kertaan. Mukava olisi päästä ihan omin jaloin kotiin tänne. Ohoho, olipa jyrkkä kohta. Mä ajattelin, että se olisi ihan rollattavissa, mutta ei se nyt ihan ollut. Straight line. Lähdettiin tänne täysin toiselle puolelle kukkulaan. Hauska nää kalpiksen polku. Nää on ihan luonnollisia. Vähän niinku rakentelemattomia raffeja. Täällä oppii porukka kyllä ajaa varmasti hyvin. Ai siinä oli semmonen! Harha linjoja. Taas pitää jättää vähän hajurakoa, että voi katsoa mistä ajaa. Onneksi pojilla on alamäki pyörät. Oho! Off-camper! Tää vähän niinku loppu kesken. Nyt ollaan pohjalla. Nyt ollaan.
Olipas siisti rata. Kova. Noin vaan, se rupee olemaan laajiksen päivä pikkuhiljaa pulkassa. Aika monta tuntia jaksettiin tahkoa. Vielä pitäis sitten muutama tunti jaksaa ja kotio päin. Oikein hauska paikka. Tosi paljon ajettavaa ja tosi monen tasosta ajettavaa. Ja kiva työ tuonne luonnollinen pätkä. Siitä täällä kyllä riittää. Ei mitään, tulkaa käymään ja jatketaan me ensi kerralla. Se on moro!